Mä olen Sanna Suksdorf ja mä olen tarpeistovalmistaja Suomen Kansallisteatterissa. Mä oon tehnyt tätä työtä 32 vuotta. Tarpeistovalmistajan työ on vähän semmoinen harmaa alue teatterissa, että se sivuaa sekä lavastusta, puvustusta, maskeerausta joskus. Elikkä pääsääntöisesti mä teen kaikkea semmoista, mitä ei saa valmiina tai jonka täytyy toimia jotain ja kaikenlaista omituista. Ne on aika oleellinen asia näytelmää. Ne saattavat olla jopa roolihenkilöitä välillä. Tai ne mainitaan tekstissä. Tai sitten että ne on aika olennainen osa lavastusta. Tai sitten ne saattaa olla vaikka joku ruumiin jäsen. Oleva tai puuttuva tai irtonainen. Mitä tahansa. Ja ei niin pientä esinettä, etteikö siitä saisi meteliä aikaiseksi, jos se puuttuu. Että välillä tuntuu, että kaikki riippuu jostain hyvin pienestä asiasta, mutta kai se välillä on tärkeä. Silloin, jos mä olen tehnyt työni kunnolla, niin se ei välttämättä, sen ei pidäkään herättää erityistä huomiota siellä. Koitan tehdä kokonaisuuksia, eli tehdä sitä yhtä näytelmää, enkä missään nimessä sooloilla omilla kamoillani siellä näyttämöllä. Katsojien mun mielestä pitääkin säilyttää se illuusio, että kaikki vain tulee näyttämölle. Mä tiedän, paljon ihmisiä vierailee kulissien takana teatterista, käy kierroksella ja tutustumassa meidän pajoihin ja tämmöisiin ja kokee ne tosi mielenkiintoisiksi ja näkee jotain valmisteilla olevia töitä ja silloin niille tulee se taju, että kuinka paljon työtä kätkeytyy sinne taakse, mutta mun mielestä näytelmää katsoessa semmoisen kaiken pitäisi unohtua. Sitten me ollaan tehty työmme hyvin, kun se on näkymätöntä. Mä oon Jari Kettunen ja olen maskeeraaja ja kampaaja. Meillä siis maskeeraajan työ jakautuu vähän kahteen eri alueeseen. Eli ensin me ollaan tuossa suunnitteluprosessissa mukana. Eli suunnitellaan maskit, kampaukset, perukit, parrat, viikset, kaikki mitä siinä tarvitaan. Ollaan ihan harjoituksen alkuvaiheessa jo mukana. Yleensä pukusuunnittelijan kanssa tehdään sitä työtä ja sitten iltaisin me tehdään näytöksiä. Eli niiden suunnitelmien mukaan joka ilta sitten samanlaiset maskeeraukset ja kampaukset. Tämmöistä visuaalista ulkomuotoa luodaan. Yleensä pukusuunnittelijan kanssa tehdään niinku semmoista läheistä työtä, niin kun pukusuunnittelija suunnittelee vaatteet, jos ajatellaan vaikka joku epokkijuttu, missä on jonkun vuosisadan vaatteet, niin tietysti silloin kampaukset ja meikit ja mahdolliset viikset ja parrat pitää olla sen aikakauden mukaisia, jolloin ilman maskia niin se olisi vähän niin kuin puolittain tehty se näyttelijä ulkoinen olemus silloin. No ensinnäkin tämä on hyvin monipuolista tämä meidän tekeminen. Jokainen päivä on kyllä erilainen ja mielenkiintoinen, mutta ehkä semmoinen siinä vaiheessa, kun me mietitään yleensä just pukusuunnittelijan kanssa niitä hahmoja, niin sitten jos sulla ei ole sellaista mielikuvitusta eikä semmoista tavallaan myöskään rohkeutta niin kuin tarttua siihen, niin se voi tuntua joskus vaikealta, että ei niin kuin tässä voi tuntua koko monesta muustakin siinä työprosessissa olevassa ihmisestä vaikealta, kun ei tiedetä oikein, että mihinkä päin tätä ollaan viemässä ja minkä tyyppistä teosta ollaan tekemässä, mutta se on toisaalta myöskin se vaikeus, niin sen tämän työn semmoinen hyvä puoli ja suola, että siinä niin kuin sitten asiat loksahtaa paikalleen ja saadaan niin kuin hyvännäköinen ja kokonainen juttu tehtyä. Mun nimeni on Mikko Jutila ja mä olen näyttämömestari. Kansallisteatterissa mä oon ollut nyt 6 vuotta. Eli näyttämömestari tehtävä on olla näyttämötekniikan lähin esimies. Eli harjoituskaudella esimerkiksi niin ollaan tiiviissä yhteistyössä ohjaajan,
lavastajan kanssa ja tuodaan tuo lavastus tänne näyttämölle sitten ja sovitetaan se tänne ja käydään sitten näitä teknisiä vaihtoja läpi. Ja ollaan myös sit paljon tekemisissä valopuolen, äänipuolen ja videoiden kanssa, että saadaan koko paletti pyörimään. Tässä talossa tämä on tärkeä, koska pitää olla henkilö, joka on tuolla vähän niin kuin saanut palanset loksahtelemaan paikalleen, eli on siinä ohjaajan ja lavastajan ja näyttämötekniikan siinä välissä. Et välillä tarvitaan sitä pitkää pinnaa siellä ja pitkiä päiviä ja myös vaatii myös paljon tämmöistä oivaltamista ja kekseliäisyyttä, miten ratkotaan jotain hommia ja miten saadaan näytelmä etenemään silleen sujuvasti. Vaikeeta tai sanotaanko haastavaa on ehkä kiire, mikä tulee ensillan lähestyessä. Eli on todella tiukka aikataulu yleensä ja välillä on liian vähän harjoituksia, paljon erilaisia turvallisuusohjeita, mitä meidän pitää noudattaa. Eli näyttelijöiden ja myös tekniikan turvallisuus edellä mennään, eli ettei sattuisi mitään haavereita. Ja välillä kun on pyrotekniikkaa näytöksissä ja ihmisten lennätyksiä, niin se tuo omat haastensa tähän. En sano, että vaikeaa, mutta haastavaa ja mielenkiintoista ennemminkin. Tärkeää on myös tämä eri osastojen välinen yhteistyö ja tässä ollaan niin tiivis työryhmä aina päivittäin, niin se on todella tärkeää, että täällä on hyvä henki siihen yhteen hiileen kuitenkin ja yritetään jaksaa, kaikki välillä on pitkiä päiviä, mutta meillä on se yhteinen maali ja se maali on se ensi ilta siellä sitten, mihin mennessä näytelmä pitäisi olla valmis, niin jälkeen taas pyöritetään. Eli onneksi täällä on todella hieno ilmapiiri ollut, on ollut ja on.